Tiedätte kenties nimeni, mutta te ette tunne legendaa. Minä suojelen viattomia. Olemme niin paljon velka hänelle. Ja jalolla ja urhealla polullani etsissäni oikeutta. Mikä ne saa minua harhautumaan? Ensi tammikuussa. Murhanhimoiset rikolliset on löytänyt muinaisen voiman. Sen avulla ne voi tuhota maailman. Kisu, voitko auttaa meitä? Aikaa ei ole hukattavaksi. Minä teen sen. Kisu! Tyris Aleksanteri Tyller. Me tarvitaan tota. Toi on Kiti pehmotassu. Puhallan sut putipuhtaaksi, etkä edes huomaa sitä. Hän on tuhma kisumirri. Kun maailma on vaarassa, vain yhdellä sankarilla on tarpeeksi kanttia. Ole guacamole. Täyttää nämä saappaat. Aika korkeat korot kaverilla, etten sanoisi. 9 elämää. Vangita heidät! Tiedätkö, mitä munille tehdään tyrmässä? Mä sanon vaan tän. Me voidaan päätyä kokkeliksi. Yksi kohtalo. Minun nimeni on vielä oleva legenda. DreamWorksin Saapasjalkakissa.